Hyvää iltaa. Kukaan ei enää osta levyä, mutta ostakaa Anssi Kelan kirja. Ostakaa. Ostakaa myös Riikka Kämpi ja Jussi Lähteen kirja Sydänten presidentti. Ostakaa. Tänään suuri presidentinvaalispesiaali. Tervetuloa mukaan. Tänään puhutaan siis muun muassa pressavaaleista. Siis tällä viikolla julkaistaan Sydänten presidenttikirja, joka kertoo Pekka Haaviston presidentinvaalikampanjasta, joka näin ihan ainakin kampanjastrategisesti oli ihan hemmetin hyvä kampanja. Riikka Kämppi, joka oli siis Haaviston kampanjapäällikkö, hän on täällä tänään vieraana, kuten myös Anssi Kela, joka oli mukana tässä kampanjassa. Ja tämä kampanja oli siitä jännä, että se lähti tällä niin kuin ihmisistä liikenteeseen. Ihmiset vapaaehtoisesti lähti liikkeeseen. Jotenkin, voisiko sitä kuvata, että siellä oli parhaat bileet? Niin kuin isot bileet. No juuri näin. Ja siis sosiaalinen media, josta nyt kaikki puhuu aina. Mekin ollaan hei Twitterissä. Niinpä. Meilläkin on Facebook-sivu, mutta siis sitähän tässä hyödynnettiin paljon. Ja kieltämättä tehtiin jotenkin modernisti monta asiaa. Mutta sitä sosiaalista mediaa hyödynnettiin just sillä tavalla oikein. Ei sillä tavalla, että no niin, tässä sedät on avannut Facebook-sivun, käykääpä tykkäämässä. Vai se, että ihmiset oikeasti tuottaa sinne sisältöä, jota ei kontrolloida mitenkään. Mm. Ei ole mitään yhteistä viestejä, jota yritetään lähettää, vaan ihmiset oikeasti vaan ilmoittaa kannattamansa. Täytyy sanoa, että sulla oli kyllä tuollaista kalakauppias, torikauppias henkeä tuossa alussa. Joo. Melkein tekisi mieli ostaa tuo kirja. No kukaan ei osta nykyään levyjä enää. Siis milloin sä viimeksi ostit levyn? Siis kyllä CD-levyn. Itse asiassa, joo, no joo, okei. Niin. Just tulossa, että hei. CD-levyn. Niin. Siis mun levyjen ostaminen on lisääntynyt valtavasti siis iTunesin myötä. Niin. Mutta en mä siis CD-levy, en mä muista. Mutta silloin kun Jussari Illuson kakkonen tuli. Mutta silloin kun Anssi Kela nousi pinnalle, niin silloin ostettiin vielä kovastikin levyjä. Siitä oli 10 vuotta. Näin on. Nummela. Kyllä. 2001. Mä muistan, kun puhuttiin, että jossain juhlissa esiintyy Anssi Kela, että kuka se on, ei ikinä kuullutkaan. Sitten tuli ihan hillitön stara ja levyä myytiin niin kuin 1 000 000 kappaletta. Sunhan pitää BMW-kuskina kysyä tästä hittikappaleesta. Totta. Hei, pressavaalit on, ne on ollut tänä vuonna. Siis tähän tuntuu siltä, että niistä on 100 vuotta. Kaikki nämä keskustelut ja väittelyt ja muut, niin mikä tässä on muuttunut? Ei mikään. Hirveä pettymys. Miten niin siis? Sauli Niinistöhän on käynyt 2 kertaa Ruotsissa kuninkaallisten bileissä, ja sitten hän on käynyt Salossa. Totta. Ja sitten, kun oli tämä lippugate, eli ihmiset oli suuttuneet siitä, että MM-kisojen liput on liian kalliita, niin presidentti Niinistö kommentoi sitä sanomalla, että joo, kyllä ne mustakin on liian kalliita. Aivan oikein. Eli kyllähän on ihan hyvin hoitanut mun mielestä toistaiseksi nämä ensiaskeleet. Mutta pressan homma on varmaan vähän semmoinen, että se pitää jotenkin ottaa se tila, kun siinä ei ole varsinaisia hommia niin paljon. Pitää oikeasti niin kuin tehdä itse jotain. Ja sitten suurimmalle osalle kansastahan olennaista on se, että on riittävän edustavia. Nytkin ihan varmaan tänään on ollut nämä kastejuhlat Ruotsissa, niin katsoppa vaan, niin huomenna jännitetään ja arvostellaan, miten Jenni on pukeutunut. Tämä on jännä tämä edustavuuskysymys. Yleensähän siis keskustelut on joka maassa suurin piirtein samanlaiset. Ruotsissa, Saksassa, Briteissä puhutaan samoista asioista. Mutta mun mielestä se, että puhutaan, että onko joku meidän maan päämies riittävän edustava, niin se on musta erittäin suomalainen keskustelu. Niin kuin, edustaa niin kuin mitä? Eikö se kuitenkin naisten koulutut ole suurin piirtein samannäköisiä? En mä ole koskaan sanonut, että no nyt täytyy alkaa ostaa tuota irlantilaisia tuotteita, kun oli niin edustava rouva sieltä. Niin, tai jos sun pitää edustaa kansaa, niin eikö silloin pitäisi olla mieluummin vähän persialkainen, ylipainoinen ja niin, ja jos Jenni Hauki oikeasti edustaisi Suomen kansaa, niin se pitäisi olla kroksit jalassa. Joo, no luoja. Kroksit ja paituli. Eli nyt sitten, kun mennään taas sinne. Se olisi niinku rehellistä. Nyt kun mennään sinne kesäpaikkaan. Eihän kukaan suomalainen nainen oikeasti näytä tuolta. Niin, kesäpaikkaan Naantaliin, sieltä kun otetaan ne viralliset kuvat. Niin. Nythän on kohta se aika. Niinpä. Eli taas presidentti hoitaa velvollisuuksia. Mm. Niin, niin nyt ne kroksit jalkaa. Niin. Ehkä pinkit. Ja sitten kun Karvinen paituli. Kyllä Jenni on niin edustava. On se mahtavaa, että on edustava. Edustava presidentti ja presidentin rouva. Hei, meillä on syviä uutisia. Annetaan isot aplodit. Tapani Yli-Saunamäki. Pääs vapaaksi. Kyllä hän pääsi vapaaksi. Siis niille, jotka ei muista, kenestä on kysymys. Tapani Yli-Saunamäki oli siis yksi näistä Nova Groupin miehistä, joka joutui vankilaan. Tässä on kuvakin hänestä. Mutta hän on päässyt sieltä vapaaksi. Siitä syystä, että hän oli jotenkin sairas. Ja musta on hienoa, että Hymylehti on hyvää hyvyyttään käynyt Tapani hakemassa sieltä linnan porteilta. Niinpä. Ehkä nyt sitten muutama kommenttia vastaan, mutta kuitenkin. Mutta se, mikä tässä on suuri uutinen, on se, että Tapani Yli-Saunamäki, Nova Group-mies, joka joutui vankilaan,
on siis laihtunut vankilassa 14 kiloa. Muutamassa kuukaudessa 14 kiloa. Se on valtavan paljon. On kyllä aika söpöä. En tietää, mistä se johtuu. Ai niin kuin... Niin. Jos mies oikeasti noin nopeasti laihtuu noin paljon tai alkaa verätä hiuksia, niin se on löytänyt sieltä linnasta uuden poikaystävän. Ihan varmasti on. Vaikka kaveri on löytynyt. Mutta se on varmaan, kun aamulla avaat silmät siellä kalterin takana, kun västäräkki laulaa lirkuttaa ja aurinko ensisäteet tulee. Niin se varmaan käy hirveän helposti ja luonnollisesti. Niinpä. Minkähän tyyppinen kaveri sieltä on löytynyt? Mä olen kuin sivaryöstäjä. Mä toivon sitä, että nyt tavallaan, koska tähän voi olla aika kova paikka. Niin. Nyt on eri paikassa, koska poikakaveri jäi sinne linnaan. Ajattelen. Hän ei tunne näin korkea-arvoisia ihmisiä, että hän joutuu istumaan tämän sivaryöstäjän loppuun. Pahin uhkakuva on nyt se, että Ylisaunamäki menee ryöstämään jonkun sivaa, että pääsee takaisin. Sitä se rakkaus monesti teettää. Hei, mennään kohta asiaan. Meillä on siis Pekka Haaviston kampanjapäällikkö Riikka Kämppi sekä Anssi Kela. Puhutaan, miten tämä ihmeinen kampanja tehtiin kevään aikana. Ja myös paljastuksia luvassa. Kohupaljastuksia, ökypaljastuksia. Kohu ja öky vilahtaa monta kertaa katkon jälkeen. Ostakaa. Tervetuloa takaisin Tuomas Enbos Talk Show'n pariin. Tänään puhutaan pressavaaleista. Riikka Kämppi oli siis Haaviston kampanjan kampanjapäällikkö. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Kiitos. Ja Anssi Kela, kerro, miten sä löysit oikein Pekka Haaviston? Sä olet kova äänisesti tukemassa häntä. Joo, mulla alko jo puolta vuotta ennen kuin mistään presidentin vaaleista oli mitään tietoakaan. Mä Helsingin kirjamessuilla kävin ja sitten hetken mielijohteesta ostin siitä niin Hatunnosto-nimisen kirjan, jonka Pekka Haavisto oli just julkaissut. Ja luin sen kirjan ja jotenkin vaikutuin suuresti lukemastani. Että se oli semmoinen kirja välillä, kun lukee jotain tekstiä, mitkä että ne ajatukset tuntuu jotenkin omilta ajatuksilta. Että on niin kuin just, että mä kelaan asioista just kanssa näin. Ja että mä olisin itse voinut kirjoittaa tolla tavalla kanssa. Ja mä muistan vielä sen fiiliksen, että mä sitten niin painoin kirjan kiinni, kun olin sen lukenut, niin mä ajattelin, että tästä kaverista voisi tulla esimerkiksi hyvä presidentti. Ja sitten mentiin joku puoli vuotta eteenpäin ja sitten tuli ilmoitus, että Haavisto on lähtenyt mukaan, niin mä olin siinä vaiheessa jo täysillä takana. Anna mä veikkaan, että sitä ennen sulle presidentti-instituutio ei ollut kauheasti merkannut. Vai onko totta? Siis mä olen ainakin itse semmoinen ihminen, että ei mulla ole ihan hirveästi väliä sillä, että kuka on Suomen presidentti. Joo, eihän se tässä niin meidän arjessa nyt niin kauhean merkittävää roolia näyttele. Ja jos ajattelee esimerkiksi edellisiä vaaleja 6 vuotta takaperin, niin silloinkin mua kosiskeltiin mukaan erilaisiin kampanjoihin. Että varmaan suunnilleen kaikki pääehdokkaat niiden taholta lähestyttiin, että lähtisinkö esiintymään tilaisuuksia. Mä aina ihan kategorisesti kieltäydyin kaikesta, mutta ehkä se oli vaan just nimenomaan, että se mitä varten tästä sitten itse kiinnostui niin paljon, että tuli semmoinen fiilis, että no nyt on vihdoinkin tavallaan se mun ehdokas on mukana. Ja mikä oli niin kuin monien muidenkin artistien kanssa, kun tästä on siis puhunut jälkeenpäin, että mitä varten tästä noustiin niin voimakkaasti barrikaadeille ja miksei sitä ole tehty aikaisemmin, niin nimenomaan just tämä, että aikaisemmin ei ollut vaan sopivaa ehdokasta. Riikka Kämppi, kun sä aloit kampanjapäälliköksi, niin silloinhan Haavisto oli tämmöinen muutaman prossan ehdokas. Kaikki piti sitä hyvänä tyyppinä, mutta ettei ajateltu, että se on toisella kierroksella. Missä vaiheessa se alkoi herätä se ajatus, että ehkä tässä ollaankin toisella kierroksella? No mulle itselleni se tuli joulua edeltävänä viikonloppuna. Silloin näkyi sosiaalisessa mediassa, näkyi jo selvästi Haaviston nousu. Mä itse asiassa odottelin, että koska sitten tulee se Gallup, joka sen ensimmäistä kertaa kertoo. Ja se tuli vasta tammikuun, olisiko ollut 5. päivä, että pari viikkoa siinä piti odotella, että se mikä tuntui. Niin kuin aika varma, se oli aika varmakin tunne, koska kuitenkin niin paljon ihan tämmöistä numeerista tietoa voi saada sieltä sosiaalisen median kautta. Mutta näkyy viiveellä gallupeissa. Miten tämä on vähän tyhmä kysymys, mutta siis kai sä niin kuin koko kampanjan ajan tiesit kuitenkin sydämessäsi, että tästä Haavistosta ei voi tulla presidenttiä? Vai oliko se ikinä semmoinen hetki, että sä ajattelit ihan tosissas, että sitä ehkä tulee presidenttiä? Mä ajattelin ihan alusta alkaen, että Pekalla on erittäin hyvät mahdollisuudet päästä toiselle kierrokselle. Ja että sitten jos pääsee toiselle kierrokselle, niin sitten se on niin kuin kansan käsissä se tilanne. Ja siinä on monenlaisia asioita, joita ihmiset peilailee, koska enemmistö on menettänyt oman ehdokkaansa. Ja tekee sen valinnan uudelta pohjalta. Niin ajattelin, että Pekalla on hyvät mahdollisuudet. Kyllä mä uskoin siihen ihan koko ajan. Mä seurasin tätä kampanjaa, mä tein dokkaria Ylelle vaalikampanjasta ja se, mikä yllätti mut, on
tavallaan se, että miten pientä Suomessa kaikki on. Niin. Että ei täällä kauhean suunnitellusti asioita tehdä, ja eikä mitään strategisia siirtojakaan kauhean hyvin, mutta teillä oli kuitenkin jotain tämmöisiä strategisia siirtoja. Esimerkiksi kun tulee ikävä uutinen. Otetaan se, että kun Pekan puoliso kärähti siitä, että hän oli ajanut kännissä Ecuadorissa, niin miten tuommoisen reagoidaan? Mitä te teitte heti siinä? No se ei sinänsä ole strategia. Meillä oli hyvä strategia. Se oli varmasti menestyksen salaisuus. Että kyllä semmoistakin tehdään. Ja ehkä nyt hassu oli, että tässä se, joka näytti eniten hippilaumalta, ehkä olikin niin kuin strategisin siinä kampanjassa. Mutta toi on mun mielestä niin kuin eri asia. Toi on tavallaan sen työn hoitamista. Mm. Ton tyyppiseen työhön kuuluu julkisuuden hallinta. Ja siinä niin kuin ihan ensimmäinen askel, kun jotain tuollaista tapahtuu, on tietysti se, että pitää itse tietää ihan tarkalleen, mitä on tapahtunut. Eli siinä mä niin kuin yritin pelata vähän aikaa, saadakseni itse selville, saadakseni kaikki asiakirjat sieltä Ecuadorista ja niin kuin tarkan tiedon siitä, mitä on tapahtunut. Ja sitten mulla oli tapana läpi koko kampanjan mahdollisimman avoin, niin kuin tarjota medialle mahdollisimman paljon tietoa, ajatellen, että se on paras tapa hoitaa asiat ja tilanteet. Miten te teitte sen, että siitä ei tullut sen isompaa kohua? Koska siis mä vaan mietiskelin, että entäs jos Timo Soinin puoliso olisi jäänyt kiinni rattijuopumuksesta, mikä kauhea meteli mediassa olisi tullut siitä? Tämmöisiä ne persut on. miksi Pekka Haavisto pääsi siitä niin helpolla? En mä tiedä. Oliko se avoimuus vai mikä? Kirjoittajakollegani Jussi Lähde arvioi tässä meidän ylihuomenna julkaistavassa kirjassa, että tästä kohusta oli loppujen lopuksi etua Pekka Haavistolle. Joo. Sen takia, että Haavistoa pidettiin harmaana. Hyvin, niin kuin koko sen alkukampanjan ajan valitettiin sitä, että hän on niin harmaa, ettei seinätapetista erota. Mm. Sitten ehkä tässä tuli sitä ihmisten kaipaamaa väriä hiukan hänen persoonansa, että vaikka hän ei itse ollut se, joka teki jotakin, niin sitten se, että hän on valinnut kumppanikseen tämmöisen henkilön, joka... Niin. Teki tällaista, niin. Niin kyllähän ihmisten mokat on mielenkiintoisia. Mä muistan joskus silloin, kun mä haastattelin Jyrki Kataista, kun hän oli just tullut valituksi kokoomuksen puheenjohtajaksi. Mä ajattelin, että hän oli siinä haastattelussa ihan hemmetin tylsä. Semmoinen niin kuin oikein kokoomuslainen nuorisopoliitikko. Mä ajattelin, että se ei mitään mielenkiintoista. Se lähti ulos haastattelusta ja alkoi tupakoida. Niin heti tuli semmoinen, että etenkin hyvä fiilis, että ihanaa, että tuossa ihmisessä on jotain teflonin alla. Tässä mainittiin tämä sosiaalinen media, joka on siis tämmöinen, sehän on jos jossain seminaarissa tai muualla joku alkaa puhua somesta, sosiaalista mediasta, niin kuin kaikki yleisössä nukahtaa. Se on niin, niin tylsä puheenaihe, mutta se on myöskin erittäin oleellinen osa kaikkea tätä, esimerkiksi kampanjointia näissä vaaleissa. Ja se mikä on mielenkiintoista, Anssi Kela, siis sä oot jotenkin löytänyt itsestä jonkun toisenlaisen persona itsestä siellä sosiaalisessa mediassa, kun sä toimit. Sä puhut siellä paljon, vaikka sä oot muuten ujo. Mites tässä näin kävi? Mä oon aina kiinnostanut toi tavallaan sen kontaktin hakeminen kuulijoiden ja yleisön kanssa, että silloin kun Nummelakin julkaistiin yli 10 vuotta sitten, niin mä heti perustin mun kotisivulle tämmöisen kysy- ja vastaa-palstan, mikä oli ehkä tämmöinen jonkunnäköinen Facebookin edelläkävijä. Anssi Kela keksi Facebookin. Joo, ja jäin tyhjin taskuun. Mä oon niinku aina mielellään kommunikoinut yleisön kanssa. Ja ehkä se liittyy just siihen tavallaan tämmöiseen jonkunnäköiseen sosiaaliseen kyvyttömyyteen sitten tälleen face-to-face-tilanteissa, että mä tosiaan en ole mikään hirveä puhegeneraattori ja saatan olla seurassa pitkiäkin aikoja sanomatta sanaakaan, mutta se on jotenkin, että jos mun pitää esimerkiksi hoitaa joku asia, niin mä melkein mieluummin lähdetään sähköpostiin kuin soitan. Se on mulla jotenkin luontevampi tapa kommunikoida sille, että mä saan kirjoittaa. Niinpä. Mä pystyn ilmaisemaan itseäni paremmin ja myöskään, niin kuin, että Facebookissakin, jos mä esimerkiksi puhutaan näistä mun fanisivuista, niin sinne pystyy tämmöisiä pieniä sukkeluuksia sitten aina, niin pystyy vähän kypsyttelemään, että voi niin kuin puoli päivää kehitellä jotain juttua. Ja sitten kun se on täydellinen, niin sitten postaa se sinne, että se ei niin kuin vaadi sitä. Se ei kahvipyörässä mene niin hyvin, että sulla tulee näin just. Se. Joo, mä aina keksin niin kuin ne parhaat jutut illalla, kun mä pesen hampaita, niin tavallaan Facebookissa mä pystyn sitten käyttämään. Ai niin kuin, että olisi pitänyt sanoa silloin 6 tuntia sitten näin. Joo. Niin kuin Aki Kaurismäki on sanonut, että parhaat ideansa hän saa kakalla. Ei saa ampua viestintojaa, siis hän on sanonut näin. Mä saan suihkussa. Okei, suihkussa. Kai sieltä jotain ikävääkin tapahtuu kulisseissa? Kampanjassa niin. Vai? No kaikenlaista. No kerro sitten lisää katkon jälkeen.
Tervetuloa takaisin. Tänä vieraana Riikka Kämppi. Pekka Haavisto on kampanjapäällikkö ja kampanjasta on nyt julkaistu kirja, tai julkaistaan torstaina. Sen lisäksi Anssi Kela, jolta tulee myös kirja. Ostakaa, ostakaa se. Kuka ei enää osta levyä, ostakaa edes muusikon kirja. Joku ansaintologiikka täytyy muusikoillekin olla, keikat ja kirjat. Mutta siis ulospäin tuossa kampanjassa tuli aika hyvä kuva. Siellä ei kauheasti ollut mitään loaheittoa, ei mitään Jeesus-keskusteluja ja muita niin kuin aikaisemmissa vaaleissa, mutta että, oliko siellä mitään siellä taustalla semmoista niin kuin riitaa tai kiistaa? Kerro nyt! No kyllähän vaalit herättää paljon tunteita, eli totta kai on niin kuin vähintään, jos ei riitaa, niin vähintään kuumentuneita tunteita on, se kuuluu vääjäämättä tuon tyyppisen toiminnan luonteeseen. Ja ne aiheet vaihteli kampanjan eri vaiheissa. Kuka suuttui ja kenelle? No varmasti oli moniakin ihmisiä, jotka oli tyytymättömiä. Tietysti yksi jännite oli siinä, että vihreä puolue ei sitä kampanjaa vetänyt, vaan se siirrettiin puolueen ulkopuolelle, joka oli hieno ja hyvä päätös. Mutta totta kai tuommoinen asetelma luo oman jännitteensä sitten, että kuka päättää asioista. Niinpä. Ja te saitte varmaan kahdenlaista palautetta, että miksi te ette ole tarpeeksi vihreitä ja miksi te olette liian vihreitä? Eikö nämä ole suurin piirtein? Joo, ihan jo alkuvaiheessa tuli aika paljonkin semmoista palautetta, että Pekka Haavisto näyttää kokoomuslaiselta. Ja sitten mä ajattelin vaan niin, että kun ihmiset kommentoivat julisteita tai tämän tyyppisiä sanoja näin, että homma on ihan kunnossa, että jos se niin kuin kritiikki kohdistuu johonkin julisteen ulkonäköön eikä itse ehdokkaaseen, niin sitten asiat on hyvin. Mm. Siis Pekkahan oli stylattu niin kuin Nalle Wahlroos. Oli taskuliina ja hyvin istuva puku. Ja kuinka tarkoituksellista se oli, että hänellä ei ollut mitään niin kuin luontoaktivisti norjalaisvillapuseroa päällä ja pitkää partaa? Ja se olisi muuten jännä näin. Niin, no kun sä kysyit strategiasta, niin kyllä yksi meidän strategisia selkeitä valintoja oli se, että ensinnäkin niin kuin, että alusta alkaen yritetään käyttäytyä niin kuin oltaisiin kakkoskierroksella ja osana sitä, että näytetään ja kuulostetaan parhaalta. Ja näytetään kuulostetaan presidentiltä. Niin, eli kyllä me satsattiin tietoisesti tähän asiaan ja Pekka Haavisto on kandhilaisen vastarinnan mestari ja hän ei ollut ihan niin kuin riemusta kiljuen lähtenyt alussa mukaan, mutta sitten pikkuhiljaa tämä asia niin kuin hivuttautui semmoisella hyvin luontevalla tavalla, että hän tykästyikin kovasti sitten niihin vaatteisiin, joita kampanjan aikana hänelle hankittiin. Eli ne väkisin puettiin hänen päällensä? Ei väkisin puettu, mutta annettiin tilaisuus sille, että kun on joku esiintyminen vaikka ja käy suihkussa ja tulee ulos suihkusta, niin vanhat vaatteet on hävinnyt ja uudet on tilalla. Niin, ja kun Pekalla ei ole vaimoa, niin. mikä monella tekee tuon sama hänellä homma. Hänellä on tyylitaituri mies. Se on totta. Niin. Se on totta. Joka oli loistava liittolainen tässä pukeutumisasiassa. Mä tiedän, että kuulette aina tästä ja tämä on tämmöinen vähän väsynyt näkökulma, mutta että jotenkin joillekin ei-helsinkiläisille saattaa tulla se olo, että esimerkiksi muusikot, ultrabraat ja kaikki, niin vähän niin kuin teki hallaa kampanjalle, teki liian Helsinki-keskeisen. Miltä se susta kuulostaa, Anssi? No kyllä mun on ehkä vaikea nyt nähdä, että siinä hirveästi hallaa esimerkiksi sillä jäähallikonsertilla oltaisiin tehty, jos esimerkiksi kampanjan budjettia ajattelee, että paljon saatiin tuottoa sinne. Se voi hyvinkin olla, että se on kaikkien aikojen tuottoisin vaalitilaisuus, mitä on ikinä järjestetty. En ole tarkistanut tätä, mutta se tuotti noin 80 tonnia, jos muistan sen summan oikein. Mä en usko, että mikään yksittäinen vaalitilaisuus on koskaan enempää tuottanut, se on niin helkutinmoinen summa rahaa. Mutta jos mä väitän, että siis se ultrabra-juttu oli mahtava ja mun mielestä se, miten Anssi kertoi aikaisemmin, että miten hän löysi Pekka Haaviston, oli mahtava tarina, mutta että jos mä väitän, että siinä vaiheessa, kun tuli se keikka, niin nämä muuttui, tämä kappale hyviksi bileiksi. Mutta mun mielestä sä oot väärässä tuossa lähtöolettamuksessa. Toi on valitettavan yleinen toimittajille, jotka pääsääntöisesti Kehä Kolmosen tällä puolella asustelevat ja tarkastelevat Suomea, koska Pekan vastaanotto muualla oli aivan äärettömän lämmin, mutta myös Antonion vastaanotto. Kun mentiin Pohjois-Suomeen tai Itä-Suomeen, jota ajatellaan, että ne on jotenkin takapajulaa tai ihmiset olisivat ahdasmielisiä,
Antonion nimikirjoitusjonot oli pidemmät kuin Pekan nimikirjoitusjonot. Että... Niin onhan siis maalaiset tyhmempiä ja helsinkiläiset fiksumpia. Olen itse Oulusta. Tässä konsertista pitää vielä sanoa sen verran, että mehän yritettiin viimeiseen asti, että siellä olisi ollut kaksi pääesiintyjää, Ultra Bra ja Eppu Normaali. Ja Eput ei sitten, niinku, se tehtiin niin nopeassa aikataulussa, että se ei sitten vaan taittunut. Ja sitten meillä oli tämmöinen suunnitelma myöskin, mikä sitten kaatui teknisiin ongelmiin loppujen lopuksi, että sitä ei saatu toteutettua, että se koko konsertti oltaisiin näytetty suorana lähetyksenä Finkinon teattereissa ympäri maata, sitä junailtiin kanssa. Ja nämä oli niinku tavallaan just semmoinen, että me itsekin tiedostettiin tämä Helsingin keskeisyys ja haluttiin nimenomaan tehdä koko kansan, koko Suomen tapahtuma. Ja se olisi toiminut hyvin, jos sitä olisi voinut seurata suorana lähetyksenä ympäri Suomea, mutta valitettavasti siinä viikossa ei saatu sitä onnistumaan. Niin ja jos ihmiset on innokkaasti mukana, niin... Kampanja on semmoinen kuin sen tekijät on. Näin, ja sehän on tämmöisen niin kuin sosiaalisen median kampanjan pointti, ettei aleta ohjata sitä mihinkään suuntaan. Ja nimenomaan sosiaalisen median kautta ihmiset pystyvät osallistumaan, paitsi ympäri Suomea, ensimmäistä kertaa ulkosuomalaiset pystyivät niin kuin laajana rintamana osallistumaan ja olivat todella aktiivisesti mukana. Ihmiset kävi 600-700 kilometrin päästä äänestämässä, meni Suomen lähetystö äänestämään. Mikä on ihan järjetöntä, koska ei sillä äänellä ole mitään väliä. Ja jos mä mietin äsken, kun sä sanoit, että some on maailman tylsin aihe, kaikki nukahtaa, kun seminaarissa siitä ruvetaan puhumaan, mutta kyllähän se tuo aivan uudenlaisia ilmiöitä. Esimerkiksi vaalisalaisuus rikottiin nyt. En vieläkään voi ymmärtää, mitä tapahtui, koska koko mun elämän ajan on ollut niin, että ei työpaikoilla tai edes perheessä kerrota Suomessa, ketä äänestää. Ja nyt ihmiset otti valo, niin kuin todistaakseen, otti valokuvan äänestyslipusta ja pisti Facebookiin ja kakkosen ikkunaan. Se oli hieno kampanja, kun niitä näkyi niitä kakkosen ikkunassa. Yksi hyvä asia Niinistön voitosta kuitenkin tuli. Se on tämä 6 vuoden kuuliaisuusbiisi, jonka Kurre teki, Kurre ja Maki. Se on hieno jatkobiisi, sitä usein luukutetaan. Anssi Kelanen muusikkona, niin mitä tykkäät siitä biisistä? Kyllä näkisin, että se on tämmöinen niinku uusi Finlandia-hymni, mitä niinku pitäisi. Esimerkiksi sitä ei hyödynnetty nyt näissä niinku lätkäkisoissa lainkaan, että se olisi pitänyt niinku kuunnella aina siihen Suomen otteluiden alle. Ja vaikka Saku Kuosmasen laulamana. Tai niin ei siellä ollut muuta kuin kokoomuslaisiin jakamassa niitä palkintojakin. Hei, mä kuuntelisin sen mielelläni ja mä kuuntelisin mielelläni myös Sauli Niinistön kommentit siitä biisistä. Onko hän vaivautunut vai tykkääkään siitä? Ehkä se selviää myöhemmin. Huomenna vieraana Olavi Uusivirta. Näemme silloin, että tämä uusintana voisi olla 2030. Nähdään silloin.